Revontulet ovat askarruttaneet ihmisiä vuosituhansia. Ne ovat eläneet vahvasti pohjoisten kansojen taruissa ja uskomuksissa. Viime vuosina saatu uusi tutkimustieto on ratkaisemassa monia revontuliin liittyviä arvoituksia. Voivatko revontulet olla vaaraksi ihmiskunnalle ja eläimille? Revontulet saavat alkunsa auringosta, joka on lähin tähtemme. Aurinko säteilee paitsi valoa, myös hiukkasia. Näitä hiukkasia kutsutaan aurinkotuuleksi. Hiukkasissa on sähkövaraus. Ne liikkuvat satoja kilometrejä sekunnissa ja kantavat mukanaan auringon sähkömagneettista kenttää. Auringosta tulevat hiukkaset ja magneettikenttä kohtaavat lähiavaruudessa maapallon magneettikentän. Tätä vuorovaikutusta kutsutaan avaruussääksi. Ennen syöksymistään ilmakehään hiukkaset kerääntyvät lähiavaruuteen maapallon yöpuolelle, päivän tasaajan kohdalle. Tätä aluetta kutsutaan plasmalevyksi. Sieltä hiukkaset kulkeutuvat maan magneettikentän ohjaamina pohjois- ja etelänavoille. Navoilta hiukkaset syöksyvät ilmakehään. Napoja ympäröiviä vyöhykkeitä kutsutaan revontuliovaaleiksi. Niillä esiintyy jatkuvasti revontulia. Look at that plasma flows now. I mean, if those would be hitting the ionosphere, pretty nice auroras would be visible. Helsingin yliopiston avaruusfysiikan tutkimusryhmä yrittää professori Minna Palmrothin johdolla ratkaista yhtä revontulien synnyn suurimmista salaisuuksista. Look at the tail now. So now I think something starts to happen. Oh. Yeah. Yep. Oh yeah, it's tearing off. There we go. Now And we have it's erupted. Tutkijat kehittävät mallia, jonka nimi on Vlasiator. Sen avulla on tarkoitus saada uutta tietoa revontulista ja niiden alkulähteistä lähiavaruudessa. Lähiavaruuden mallintaminen on tärkeää sen takia, että jos me vaan katsotaan sitä tuolta satelliiteista, niin mehän saadaan vain mennyttä aikaa selville. Mutta jos meillä on malli, joka pystyy ratkaisemaan näitä yhtälöitä niin kuin etuajassa, niin mehän saadaan sitten ennuste samalla tavalla kuin sääennuste tehdään maanpäälliselle säälle. So here we have the same thing, a zoom. And in red are areas that are moving towards Earth, and blue are areas that are moving away from Earth. Yhdysvaltain ilmailu- ja avaruushallinnon NASAn tärkeimpiä tutkimuslaitoksia sijaitsee pääkaupunki Washington DC:n kupeessa Marylandissa. NASAn Goddardin avaruustutkimuskeskuksessa työskentelee 10 000 ihmistä. Good morning. I'm going to start today's daily space weather tag up. First, I wanted to point out these two active regions that have caused some minor flare activity. Goddard keskittyy aurinko- ja avaruusfysiikan sekä geotieteiden tutkimukseen. Siellä myös tehdään ennusteita auringon käyttäytymisestä. Meillä on aurinkohavaintoja, meillä on aurinkotuulihavaintoja, meillä on magnetosfäärihavaintoja ja meillä on ilmakehän havaintoja.
Ja nämä havainnot siis ajaa myös meidän avaruussään ennusteita. Avaruussään ennustaminen on tärkeää siksi, että se auttaa meitä varautumaan maapalloa uhkaaviin aurinkomyrskyihin. Okay, this is the station. If you remember that from last spring. Now no snow. Yeah. Yeah, so much less Okay. snow. Okay, welcome back. Thank you. Sodankylän geofysiikan observatorio on saanut vieraan Nagoyan yliopistosta Japanista. Claudia Martinez on tullut tapaamaan tutkijakollega Jyrki Mannista ja observatorion johtajaa Esa Turusta. Martinez tutkii erittäin pienen taajuuden radioaaltoja, eli VLF-aaltoja. Niillä on todettu olevan yhteys revontulien syntyyn. And now I have nothing. Yeah, it disappeared. Yeah. For a while, it will come again. How do you know it will come again? Usually it will come. From I the have, Now there's no more chirping, just his. Yeah, I have analyzed something like 20,000 hours, so I have some feeling that it usually comes. Meillä on täällä Sodankylässä niin häiriötöntä ympäristöä ja vielä lisäksi erittäin hyviä mittalaitteita, erittäin herkkiä mittalaitteita. Itse asiassa voi sanoa, että maailman parhaat mittalaitteet tähän työhön, niin me pystymme vertaamaan niitä aaltomittauksia sillä avaruudessa aaltomittauksiin täällä. Tätä työtähän Claudia nyt sitten esimerkiksi tekee vierailua, sen takia hän on täällä käymässä. Luonnossa esiintyvät pienen taajuuden VLF-aallot ovat yksi revontulitutkimuksen osa-alueista. Martinezin tavoitteena on ymmärtää, miten nämä aallot kulkeutuvat lähiavaruudesta ilmakehän läpi. I heard that. That big one, that was cool. It's like a funnel, Yes. Yeah. like, you know, one of those Now you have rain it. tubes, Yeah. rain tubes when you put a rice on it and then you thrust it. It sounded exactly like that. Yeah. That was really cool. I heard that. Yeah. VLF-aaltojen ymmärtäminen on tärkeää myös siksi, että ne vaikuttavat ilmakehän lämpötilaan. Tässä tapahtumassa on mittauksella nähty, että meille tulee suurienergisempiä revontulia aiheuttavia hiukkasia ilmakehään. Ne tunkeutuvat syvemmälle ilmakehään. Ja silloin meitä kiinnostaa, että minkälaisia kemiallisia muutoksia tapahtuu tällaisessa ilmiössä. Syvälle ilmakehään tunkeutuvat hiukkaset tuhoavat otsonia. Tämä taas muuttaa ilmakehän lämpötilaa, sillä otsoni on yksi niistä kaasuista, jotka vaikuttavat siihen. Aurinkomyrsky on auringossa tapahtuva voimakas hiukkaspurkaus. Se voi pahimmillaan olla yhteiskunnalle tuhoisa. Aurinkomyrsky voi pysäyttää lentoliikennettä, vahingoittaa satelliitteja, lamauttaa sähkö- ja tietoliikenneverkkoja sekä aiheuttaa huomattavia taloudellisia vahinkoja. Historian voimakkain mitattu aurinkomyrsky oli Carringtonin myrsky vuonna 1859. Sen iskettyä maapallolle lennättimien johdot alkoivat kipunoida ja lennätin toimistoja syttyi palamaan. Revontulia nähtiin Karibialla asti. 1859 se, miten tällainen aurinkomyrsky näyttäytyi sen ajan ihmisille, oli oikeastaan lähinnä nimenomaan niiden välillisten vaikutusten kautta. Eli ei voitu nähdä tämmöistä auringon hiukkasten iskeytymistä maapallon ilmakehään, mutta se, mitä voitiin nähdä, niin oli nimenomaan revontulet ja tällainen kompassien magneettineulojen villi pyöriminen. No siis myrskytasossa niin aika usein se analogia on Carrington-skaalan myrsky. Täällä Jenkeissä se tieteellinen termi on kerran 100 vuodessa toistuva myrsky. Senkin takia me tarvitaan tämmöisiä tarkkoja malleja, kuten Vlasiator. Nimittäin niiden avulla voidaan sitten ajaa semmoisia tapahtumia
jotka on sen Carringtonin kokoluokkaa, ja sitten arvioida niitä vaikutuksia. Vuonna 2012 maapallo välttyi onnekkaasti erittäin voimakkaalta aurinkomyrskyltä. Tässä on niin kuin esimerkkikuvaa meidän ultravioletti-havaintomateriaalista heinäkuulta 2012. Ja tämä sähkömagneettinen purkaus on nimeltään roihupurkaus. Ja tuohon samaan purkaukseen liittyen meillä oli myös erittäin suuri koronan massapurkaus. Miljardeja tonneja materiaa, auringon plasmaa, joka sitten singottiin sinne ympäröivään aurinkokuntaan. Maa on siinä tuo keltainen pallo, vihreä pallo on Venus ja siinä on Merkurius ja tämä punainen pallo täällä on sitten Mars. Kuten tämä ennustemallikin näytti, maalla kävi aika hyvä tuuri. Eli tämä koronan massapurkkaus meni toiseen suuntaan. Se olisi ollut hyvin tämmöinen äärimmäinen myrsky, joka olisi voinut aiheuttaa myös ongelmia sähkönsiirtoverkkojen kanssa. Yhdysvaltain ilmailu- ja avaruushallinto NASA tutkii ja kehittää keinoja, joilla yhteiskunta voi varautua poikkeuksellisen voimakkaisiin aurinkomyrskyihin. Se perusfyysinen mekanismi, miten avaruussää pystyy vaikuttamaan sähköverkkoihin, on niin sanotun induktion kautta. Nämä avaruussään myrskyt ja kun näitä myrskyjä tulee auringosta, kun ne vuorovaikuttaa maan magneettikentän kanssa, ne synnyttää hyvin voimakkaita muutoksia sähkövirroissa, maata lähellä kiertävissä sähkövirtasysteemeissä. Eli tavallaan niin kun, tämä sähkönsiirtoverkko on antenni tavallaan näille muutoksille lähiavaruudessa ja se on nämä ekstra sähkövirrat, jotka sitten syntyy näihin siirtojohtajiin, jotka vaikuttaa sitten myös muuntajien toimintaan. Lähiavaruuden tutkimus on ihmiskunnalle elintärkeää. Valtaosa nykyyhteiskunnan toiminnoista tukeutuu satelliitteihin ja niiden välittämään tietoon. I think most people don't realize in our everyday life how much we depend on satellites, or phones, or GPSs, internet. I mean, we get annoyed when we have slow internet. So if we have a satellite that drops dead, suddenly you don't have GPS in that area. So it is necessary to understand how these things work and how they're going to affect it. Että tavallaan, että jos me ajatellaan niin kuin lähiavaruuden sääolosuhteiden ennustamista, eli avaruussään ennustamista, niin se on tällä hetkellä ehkä samassa tilassa kuin maanpäällisen sään ennustaminen oli joskus 50-luvulla. Että vielä ei niin kuin tiedetä, että osata sanoa, että okei, huomenna tulee vaikka joku infrastruktuuriin vaikuttava tapahtuma, että nyt pitää suojautua, mutta me ollaan menossa sinne päin. Helsingin yliopiston avaruusfysiikan tutkimusryhmän kehittämää Vlasiator-mallia on tarkoitus käyttää esimerkiksi niin kutsutun alimyrskyn tutkimiseen. Alimyrsky on lähiavaruuden ilmiö, jossa auringon ja maapallon magneettikentät yhtyvät. Tämä saa aikaan voimakkaita revontulia. Se revontuli, joka on ensin siellä pohjoisessa taivaanrannassa rauhallinen kaari, niin se kaari lähtee nousemaan kohti etelää, eli katsojan näkökulmasta se nousee sinne taivaan lakeen. Jossain vaiheessa ennalta arvaamattomasti revontulimuoto ikään kuin räjähtää. Ja tämmöinen revontuli-alimyrsky on semmoinen, missä yleensä otamme sitten kauniita revontulikuvia, ihastelemme sitä voimakasta väriloistoa ja hyvin nopeata liikettä 100 kilometriä sekunnissa näyttää tuo näennäinen liike olevan. Se on se puhkeamisvaihe, se kaikkein kaunein. Saattaa kestää muutamasta 10 sekunnista 2 minuuttiin keskimäärin. Hyvissä olosuhteissa 50 minuuttia, erittäin harvoin puolta tuntia. Mutta sitten se saattaa toistua sillä tavalla, että meillä niitä revontuli-alimyrskyjä on, jos maapallosta katsotaan, niin täällä yöpuolella useissa paikoissa, ja kun maapallo pyörii, niin meilläkin voi tulla sitten tunnin 2-3 välein useita revontuli-alimyrskyjä, eli useita tämmöisiä revontuleen aktivoitumisia. Ja se kriittinen kysymys siinä alimyrskyssä
liittyy semmoiseen pyrstön katkeamisprosessiin. Eli meillä täällä magneettikehässä on semmoinen pitkä pyrstö siellä yöpuolella. Ja se on vähän niin kuin semmoinen tuulipussi, jota se aurinkotuuli heiluttelee. Ja aina välillä se tuulipussi katkeaa ja lähtee sinne avaruuteen. Ja tämän tuulipussin katkeamiskohta on se, kun ne revontulet täyttää se yhtäkkiä sen koko taivaan. Ja se on hyvin ennalta arvaamaton tilanne. Emme tiedä, koska se katkee. Ja sitä juuri tutkitaan, että miksi se katkee ja koska se katkee. Tämä on varmaan avaruusfysiikan yksi keskeisimmistä kysymyksistä. Ja mä sanoisin, että kaikki tutkimusryhmä on jollain tavalla tekemisissä tämän kysymyksen kanssa. Revontulien kuvaaminen innostaa kymmeniä tuhansia ihmisiä ympäri maailmaa. Muoniolainen Antti Pietikäinen on yksi heistä. Hänen pitkäaikainen haaveensa on ollut rakentaa tukikohta kuvausmatkoja varten. Ja me pistän tuonne perälle makuuhuoneen. Tähän tulee leveämpi sänky 120 senttiä, sitten viereen tulee pienemmät sängyt myöhempää varten. Talveksi pitäisi saada lämpimäksi, että vielä on pari kuukautta aikaa saa sitä pussi kuntoon. Niin mulla olisi sitten lämmin tukikohta, missä voi yöpyä syödä ja sitten niin saa sähköt läppärillä. Että voi täällä sitten duunailla ja otella revontulia ja otella hyvää keliä. On tässä kuule hommaa vielä, joo. Otetaan ihan ajokonnossa tämä. Tässä meillä on sitten uuden aikaisin revontulikamera, joka on Sodankylän geofysiikan observatorion käytössä. Tämä on Nagoyan yliopiston tänne tuoma, erittäin nopea, 100 kuvaa sekunnissa kuvaava revontulikamera. Se kuvaa laajakulmalinssillä koko taivaan. Tällä tutkitaan sykkiviä revontulia. Sykkivät revontulet ovat yleensä loppuyön ilmiö. Ne ilmestyvät taivaalle kirkkaiden ja aktiivisten revontulien jälkeen. Nyt sitten kun se rauhoittuu tuo aktiivinen revontuli, niin taivaalla näkyykin sitten semmoinen vihreä, samea, koko taivaan peittävä, rauhallinen revontulivalo, tämmöinen diffuusi tausta. Ja yhtäkkiä se alkaa sykkimään. Sykkivät revontulet muuttavat ilmakehän koostumusta. Emme pysty tänä päivänä vielä tarkkaan sanomaan sitä, että mikä on tämän muutoksen merkitys globaalisti ilmakehän kannalta, miten se kytkeytyy esimerkiksi ilmastonmuutoksen aiheuttamiin vaihteluihin, onko näillä mitään merkitystä ollenkaan. Syy, että emme tunne tätä, on se, että ei ole mitattu näitä sykkiviä revontulia tarpeeksi vielä. Tutkimuslaitosten tuottama tieto auttaa Antti Pietikäisen kaltaisia revontulikuvaajia. Suurin osa aineistosta on saatavilla vapaasti laitosten internetsivuilta. Vilkaistapa satelliittia, miten näyttää dataa. Onko hyvää vai huonoa? Aurinkotulopolariteetti on hypännyt etelästä pohjoiseen, mikä käytännössä on huonoksi revontulille. Mutta se on sitten puhunut takaisin nollaan, että ei peliä levelää menetetty. Se tosiaan voi puolen tunnin aikana hypätä ihan päivästä se suuntaan, ja se on nyt tehnyt niin. Siellä on niin paljon sähköä ilmassa, että kyllä me vielä revontuloa tällä iltaa saa. Nyt lähtee sitä tulemaan. Meidän lähiavaruushan on valtavan laaja. Voidaan sanoa, että 1,000,000 kilometriä on semmoinen alue, missä näitä ilmiöitä tapahtuu. Ja on aivan tavallaan mielenkiintoista ajatella, että sinne lähetettäisiin niin paljon satelliitteja, että voitaisiin kattaa tämä koko alue empiirisin mittauksin. No siellä on jo muutamia satelliitteja kyllä, ja maan pinnaltakin voidaan havaita jonkun verran, mutta avaruutta ei koskaan saada niin kuin
katettua niillä mittauksilla niin tarkasti, että saataisiin niin kuin semmoinen täydellinen kuva, että mitä siellä tapahtuu. Niin sen takia näitä malleja tarvitaan. Minna Palmroth sai idean Vlasiaattorin kehittämisestä 2000-luvun alussa. Tuolloin kukaan ei uskonut siihen. Ihmiset oli silleen, että oletko hullu, että eihän maailmassa ole tietokonetta, mihin tämä mahtuu, tämä malli. Tietenkin tiesin tämän asian ja oikeasti olikin niin, että maailmassa oli silloin 2 konetta, johon se malli olisi mahtunut. Mutta silleen, että mun olisi pitänyt ottaa ne kokonaan omaan käyttöön. Et varmaan ihan todennäköistä, että mennä vaan sanoo sinne ulkomaille, että saanko käyttää teidän konetta, kiitos kokonaan ja kaikki muu tulos sieltä. No sitten mä ajattelin silloin, että okei, no ei se nyt ehkä vielä ole mahdollista. Revontuliin on kautta aikojen liittynyt runsaasti myyttejä ja uskomuksia. Erityisesti pohjoiset kansat tuntevat ilmiön hyvin. Niiden kansanperinteessä on runsaasti kertomuksia revontulien synnystä. Semmoisia tyypillisiä, mihin usein viitataan, ovat just tämmöiset pohjoisten kansojen käsitykset siitä, että ne saattaisi olla jonkinlaisia tämmöisiä esi-isien henkiä, jotka osallistuvat jollakin tavalla näiden jälkipolvien elämään. Sitten esimerkiksi kerrotaan tällaisista nuorista neidoista, jotka on esimerkiksi kuolleet varhaisessa kukkeudessa ja sitten tavallaan näyttäytyvät siellä taivaalla. Ja Grönlannin asukkaiden parissa kerrotaan tämmöistä ikään kuin taivaallinen jalkapalloottelu, jossa isien henget pelaavat jonkunlaista jalkapallopeliä mursun, pääkallon tai milloin minkäkin kanssa. Ja tämmöisiä on kirjattu ylös. When this rock flying and hit the other rock. Many thousand sparkles start to fly here in the mountain and small trees. Vanhat uskomukset ja tarinat elävät yhä. Nykyään niillä houkutellaan myös turisteja. And this fire came terrible big and warm. C'était un feu terrible, terriblement chaud. It was so big that firelight went up to sky. C'était tellement chaud que la lumière du feu montait dans le ciel. This light stay in the sky forever. Cette lumière est restée pour toujours dans le ciel. Giant firelight. C'est la lumière des géants. Northern light. Les aurores boréales. Filosofian tohtori Päivi Pihlaja on selvittänyt väitöskirjassaan revontulitutkimuksen historiaa. Hän havaitsi, että 1700-luvun alun varhaisilla tieteellisillä selityksillä ja kansantaruilla on lukuisia yhtymäkohtia. Kaikenlaisia uskomuksia on ollut ja sen huomaa myös, että se ei ole ehkä vastakkaista aina sille tieteelliselle selittämiselle, vaan se elämys ja sen sanottaminen on tavallaan yksi osa sitä revontulten kohtaamista ja katselemista. Ja sen lisäksi sitten siinä rinnalla elää näitä pohdintoja siitä, että mistä tämä ilmiö sitten oikeastaan saa syntynsä, että onko kyse jonkinlaista heijastuksista, esimerkiksi niin kuin jonkin valaan tai jäämeressä kiertävien silliparvien kyljistä heijastuvia valoja, eli tämmöinen niin kuin optinen ilmiö, vai voisiko kyseessä olla jonkinlainen semmoinen kuin kemiallinen ilmiö, joka syntyy esimerkiksi siitä, että jonkinlaisia rikkipitoisia höyryjä nousee taivaan kannelle, esimerkiksi navoilla sijaitsevista tulivuorista. Aurinkotuuli vaikuttaa paitsi revontulien esiintymiseen, myös maan magneettikenttään.
Jotkut eläimet, kuten valaat, suunnistavat valtameressä magneettikentän avulla. Yhden teorian mukaan aurinkomyrsky vaikeuttaa valaiden suunnistamista. Näin ne eksyisivät reitiltään ja ajautuisivat aurinkomyrskyn aikana rantaan. Es ist bekannt, dass sich Bienen an der Sonne, am Magnetfeld orientieren, an Magnetfeldanomalien orientieren. Es ist bekannt, dass Vögel das tun. Es ist bei Wasserschildkröten bekannt. Warum soll es nicht bei Walen auch so sein? Deshalb war für mich als Physiker erstmal dieser Magnetsinn im Wal ein schwarzer Kasten, der mir relativ egal ist. Einfach nur von der Logik her. Die haben unter Wasser nicht viele Möglichkeiten, sich zu orientieren. Saksalainen fyysikko Klaus Vanselov kiinnostui valaiden rantautumisesta 2000-luvun alussa. Das kommt tatsächlich aus meiner Ausbildung mit Astronomie als Nebenfach und dass ich 2001 das Glück hatte, ein Buch zu finden von einem Herrn Berner, der eben halt Sonnenfleckenaktivität über mehrere Jahrhunderte dargestellt hatte. Und da fand ich dann eine Abbildung drin, die eben auch dieses Maunder-Minimum und auch eine Zeitspanne danach, wo sehr wenig Strandungen waren. Das passte mit sehr wenig Sonnenaktivität zusammen. Und da fing ich dann an zu gucken, welche Sonnenaktivitätsparameter könnten da passen. Das war in der Sonnenfleckenzyklus, die Zykluslänge speziell, denn ein kurzer Zyklus heißt großer Energieausstoß, ein langer Zyklus heißt geringer Energieausstoß. Und dass eben halt beim hohen Energieausstoß mehr Pottwale stranden, in der Nordsee jetzt, als beim niedrigen. Und das habe ich eben auf verschiedene Art und Weise dann verrechnet miteinander und kam immer zu dem gleichen Ergebnis, dass mehr Tiere stranden, wenn der Zyklus sehr kurz ist, also sehr viel Energie in die Atmosphäre abgegeben wird. Also es ist ja so, dass die Weibchen sich hauptsächlich äquatornah aufhalten mit den Jungtieren, bis die ungefähr 10 bis 15 Jahre alt sind und sich so zwischen dem 40. bis 45. Breitengrad Nord und Süd aufhalten. Da groß werden, auch die Jungbullen werden da groß. Dort haben sie aber keine geomagnetische Felder, ja, aber keine Störung des Geomagnetfeldes oder nur ganz geringe. Das kriegen erst die Jungbullen mit, wenn sie jetzt diese Bereiche verlassen und dann meinetwegen nach Norden ziehen, in die norwegische See zum Beispiel. Dann werden sie erst solchen Problemen ausgesetzt, dass das Magnetfeld sich plötzlich ändert. Wenn die ihnen aber fehlen oder es sehr unglücklich kommt, kann es eben passieren, dass sie eben nördlich der Nordsee zwischen den Shetlandinseln und Norwegen quasi, dass sie dann eventuell in die Nordsee falsch abbiegen. NASAn johtamassa hankkeessa etsitään niin ikään syitä valaiden ja delfiinien rantautumiseen. Tässä meidän valaiden rantautumistutkimushankkeessa se ensimmäinen osa sitä tutkimusta oli selvittää nimenomaan, vaikuttaako geomagneettiset myrskyt tai avaruussää näihin rantautumisiin. Eli tämä oli niin se pääkysymys, mitä me lähdettiin tutkimaan siinä ensimmäisessä vaiheessa. Like we learned in the phase 1, at least for these 3 stranding data sets that we have looked at in Cape Cod, UK and New Zealand, it looks like the geomagnetic storms are not the primary driving element of that. I think, it still may play a role, but there needs to be, many more environmental factors, maybe even human influence in some cases, that drive these stranding events. Do you have a feel or gut of what characteristic is predominantly driving these strandings if it's not geomagnetic? Well, I mean, that's the task in our phase 2 to find that combination of environmental factors that explain best the stranding events that we have observed in the past. Ist aber nicht so ganz einfach. Das sind also sehr viele Hintergründe, die eine Rolle spielen. Und aus meiner Sicht muss man aus sehr vielen verschiedenen Perspektiven an dieses Problem rangehen, um es lösen zu können. Man muss vom Sozialverhalten her gucken, man muss von der Astronomie her gucken, man muss aber auch von der Geologie her gucken, also von den Anomalien her gucken, man muss von der Biologie her gucken.
Ja meillä on nyt muutama alustava tulos siitä, että tuuliinformaatio näyttäisi korreloivan näiden valaiden rantautumisten kanssa. Ja tämä on yksi semmoinen niin kuin tärkeä liidi meille nyt, jota me lähdetään niin kunnolla tonkimaan. If you can also include the amount of phytoplankton, fishes, even fisheries, and how much fish are being caught and all that kind of data, that's a really diverse set of data sets that you're going to need. That could really add into Extremely this. so. Yeah. That's why this is so exciting project. Yeah. Because it is, I would say, almost like a new kind of science. No minkälainen talvi? Kyllä mä jää vähän luminen. Se on, mikä on. Nyt on paljon puhetta tästä suojautumista isommilta aurinkomyrskyiltä ja sitten löytyy tutkimusdataa nykyäänkin siitä, että miten revontulet vaikuttaa säähän, voiko ne vaikuttaa meihin, miten ne vaikuttaa myös eläimiin. Kansansuussa revontuliin on liitetty myös ääniä. Tarinat revontulien synnyttämistä äänistä siirtyvät tutkimusmatkailijoiden kirjoituksiin ja myös tieteeseen. Revontulikuvaaja Antti Pietikäinen on tullut käymään Sodankylän geofysiikan observatoriossa. Hän haluaa tietää, pitääkö paikkansa, että revontulet synnyttävät ääniä. Onko siellä revontuliääniä kuullut? Kerran olen kuullut, nyt ei ole kauaa. Oho, nyt sun pitää kertoa lisää. No niin, eli olisiko nyt tullut samat syyskuiset revontulet, eli Kilpisjärvellä oli Mutkatakassa. Niin. Se oli sumua sinne saakka. Mutkatakka oli pilvien päällä, eli se tuli siihen inversiokerrokseen. Ja siinä oli semmoinen hetki, että onko tällä riekkoja, alkoi semmoinen rapina käymään ympärillä. Just, se ikään kuin lumessa liikuttaisi. Kyllä. Tuntuu, että onko siellä riekkoja nyt, kun siellä ei koko aikana ollut, ei kuulunut mitään. Sitten oli semmoinen 10 sekuntia, semmoista rapinaa kuului joka puolelta ja sitten se katosi. Ja se oli niin kuin ääni kaikkialta. Kyllä, ja sitä ei pystynyt paikallistamaan yhteen se, suuntaan. Niin. No se kuulostaisi nyt ihan siltä just mitä on tämä professori Untolainen esittänyt, että jos tämä revontuli ääni, mitä ihmiset kertovat kuulevansa, niin on sellainen, että se voitaisiin niin kuin ymmärtää se mekanismi, niin hänen mielestään todennäköisin mekanismi syntyy tuossa jossain rajakerroksessa, että sanotaan 70 metriä, 100 metriä maanpinnasta. Joo. Ja just sen takia, että siellä voisi olla joku semmoinen sähkökenttärakenne, joka aiheuttaa sitten lopulta paineaaltona kuultavan äänen. Mutta ei todellakaan revontulikorkeukselta eikä läheltäkään sieltä, vaan ihan läheltä se havaitsija. Kyllä. Ja okei, tätä ei ole vahvistettu eikä varmistettu, se on vaan nyt hänen spekulaationsa, että näin voisi olla. Revontuliääni on semmoinen asia, että mekin koitettiin sitä mitata. Se on erittäin vaikea mittaus. Meillä ei ole itsellä semmoisia mittaustuloksia. Professori Lainella on pari semmoista mittaustulosta, missä on niin kuin jotain korrelaatiota äänenpaineen niin kuin tasonvaihtelulla ja sitten magneettisella aktiivisuudella. Että se viittaisi niin kuin tämän tyyppiseen avaruussääyhteyteen. Ja itse olen kiinnostunut tästä asiasta sen takia, että jos tämä ääni voidaan, niin kuin, mitä ihmiset kertoo, jos se voidaan niin kuin mitata fysikaalisen suuren, sehän kertoo, että meillä on energiansiirtomekanismi tuolta ylhäältä. Aivan ylhäältä alas saakka. Alas saakka. Mekanismi, jota tällä hetkellä ei tunneta.
Joo, kyllä. Ne on tosi mielenkiintoinen aihe. So at least in this case, current disruption is caused by reconnection. However, we would need the third dimension in order to close out the question that it is either reconnection or instabilities which started the disruption. Vlasiaattor-mallin kehitystyö etenee professori Minna Palmrothin johdolla. Nyt me mallinnetaan sitten tätä maapallon lähiavaruutta tällä Vlasiaattorilla niin kaksiulotteisesti tällä hetkellä. Eli siitä saadaan vähän niin kuin valokuva siitä lähiavaruudesta. Ja nyt me ollaan sitten lisäämässä siihen tämä kolmas ulottuvuus. Can we get to the third dimension? We're already running this code on like a huge supercomputer in Europe and cannot fit anything more than what we're already running. Adding the third dimension would require about 1,000 times more memory, and that's just not there, and it's not going to be there for many years yet. Kolmannen ulottuvuuden lisääminen tekee mallista entistä tarkemman. Tämä voi ratkaista alimyrskyn synnyn salaisuuden. But here we have a situation where we basically have a spacecraft every 300 kilometers. So the grid is really dense here. Yeah, we could. Right now, we are running with a full grid. Every point in the simulation has the same resolution. And if you look at the simulation picture, you see that there are large areas where actually nothing happens at that resolution, and you could really go down with the resolution there if instead, like we remove the amount of uninteresting simulation parts to be able to increase the more interesting simulation. That's right. So for instance, that turbulence in the flanks, we are not interested. So if we ditched that resolution, would it then be possible to add the third dimension? What do you think? Yeah, so we could sort of pack ourselves to where the interesting stuff happens and use lower resolution in other areas. Can we actually calculate this? In 3 dimensions, factor. Yeah, if we get, because we're talking about 3 dimensions. So we you have halve to... it, we halve it. 400 there, 15,000 there. That gives us 6 million cells, and that's what we were able to run. So let's see what we get out of this. Kun Vlasiaattor on valmis, sehän vastaa tilannetta, että 300 kilometrin välein on satelliitti. Eli että satelliitteja on sitten aika paljon, niin että mä uskon, että sitten kun se on valmis ja pystyy tämmöisen, me voidaan tehdä semmoinen ajo, jossa tämä alimyrsky tapahtuu, niin sitten se ratkee mun mielestä. So the preamplifiers by the antennas? Yes, they are there. And how do you feed them the power to the Here we have here these 2 car batteries giving the power. If I understood correctly, you have found some very interesting events in our data here. Yes. It conjunctions with the Arase satellite. Exactly. Yeah, Claudia has found one and I have found another, but that my finding is so new that... Aha, didn't The Arase data is not up to date Okay. with that. Claudia Martinez etsii VLF-aaltovuosta havaintoja, jotka näkyvät sekä kannuslehdon vastaanottimessa että japanilaisen Arase-satelliitin ottamissa kuvissa. Tämä Arase-satelliitin olemassaolo on meille sikäli hieno, että pääsemme nyt saamaan tietoa sekä sieltä lähiavaruudesta ja sitten mallien kautta tästä väliltä ja sitten tältä ilmakehästä ja maan pinnalta. So this is the satellite here, Arase. This is the ground station. Your waves have been generated here at the geomagnetic equator, right? And then they propagate, and sometimes they can bounce along the field lines, sometimes they don't propagate along the field lines. And they can be detected by the satellite. So that gives us an instantaneous picture of the wave at that particular time. And then the wave keeps going and it can be detected on the ground.
Sama VLF-aalto voidaan siis havaita sekä satelliitin että maa-aseman avulla. This is always a cool part of the job. Yeah. This is good. Yes, it's very strong. What do you say about the data quality? Great data quality. Great. Yeah, it is still slightly cloudy though. Yeah, it's still cloudy. You don't see that many stars, but you see the arc. Hopefully. Yeah, I would estimate we need to wait for 1 hour about. It should hit around midnight, I think. Yeah. Just like yesterday. Maybe slightly earlier if I was lucky. Yeah. Did Okay, so maybe I should also take a few images now. Oh, you see that it's patch? starting, yeah, it's starting, Now we yes. have 3 arcs already. Yes. Okay, good, good. This is the correct night. This is the night. Now it This is activates. the night, yeah. Oh, nice. This is why I live here. This is why I came here. Good. Look at that. Revontulet muuttavat ilmakehän kemiallista koostumusta tuhoamalla ilmakehän keskiosan otsonia. Näin ne vaikuttavat myös ilmakehän lämpötilaan. Kyse on lämpötilan luonnollisesta vaihtelusta. Joulu, tammi, helmikuussa osoittautuu, että täällä Suomen ja Siperian alueella on hyvin tämmöinen yhtenäinen alue, missä on tuo punainen väri, eli noin 4 asteen lämpötilan nousu. Siis suuren aktiivisuuden ja tuon matala-aktiivisuuden välillä. Sodankylän geofysiikan observatorio on Esa Turusen johdolla yrittänyt viime vuosina luoda mallia, jolla tätä vaihtelua voidaan ennustaa. Nyt meillä on sitten uusia tuloksia sillä tavoin, että on kyetty ihan kaikki yksityiskohtainen kemia, mikä täällä tapahtuu, niin me on pystytty viemään se semmoiseen koko maailman ilmakehän laskevaan niin kuin kieltoliikemalliin, joka toimii korkeudesta 0 kilometriä ja korkeuteen 150 kilometriä. Se on aika iso malli. Sodankylän tutkimuslaitoksen laskelmia on määrä käyttää kansainvälisen ilmastopaneelin IPCC:n tulevissa malleissa. Sinne on nyt ensimmäistä kertaa menossa ilmastomallilaskuja, joissa on otettu huomioon ilmakehäpakote, mikä tulee suurenergisesta hiukkassateesta. Nyt voidaan tehdä tämmöistä 10 vuosien laskentaa tällaisella ilmastomallilla, jossa on se hiukkaspakote. Joo, kyllä. Helsingin yliopiston avaruusfysiikan laitoksella on viime viikkoina eletty jännittävää aikaa. Lähiavaruuden tutkimukseen tarkoitetun Vlasiator-mallin kehitystyö on huipentumassa. That's amazing. It seems to behave well, it doesn't blow up, and it shows 3D structure. Yeah, we see that transition going through the refined region, and it works exactly as we expected to. No kyllä tämä on aivan mahtava. Täytyy sanoa, että meillähän on paljon ollut tässä tämmöistä epäilyä, että tämä on mahdotonta ja ihan turhaa yritätte. Mutta näinpä vaan nyt nämä mun tiimi niin veti tämmöisen testisimulaation, missä näkee, että se on mahdollista. Kyse on siis tieteellisestä läpimurrosta. Sen avulla voi selvitä yksi revontulien synnyn suurimmista salaisuuksista. Jos ajatellaan, että meidän alalla olisi yksi kysymys, niin se kysymys olisi juuri tämä, että mitä varten ne revontulet siellä yöpuolella yhtäkkiä lähtee aivan
selittämättömästä syystä niin kuin vahvistuu ja voimistuu, eli niin sanottu alimyrsky. Ja sitä tutkimustahan on tehty yli 40 vuotta ja nyt satelliitteja on lähetetty yli 10 tutkimaan tätä näin. Jokainen satelliitti maksanut yli 1 miljardin ja nyt sitten meidän simulaatio vastaa tilannetta, missä itse asiassa sulla on joka paikassa satelliitti. Nythän tavallaan tässä voidaan ajatella näin, että Suomi on nyt laittanut jotain 200 000 satelliittia tuonne, kun Placiator vastaa tosiaan sitä satelliitin tarkkuutta, että aika hyvin. Tammikuun 9. päivä. Minun syntymäpäivä. Bussi oli siinä kunnossa, että siellä olisi voinut olla jo yötä. Läksi linja-autolle koira Siberian Huskyn Bluun kanssa. Koiralta oli joku viikko aikaa sitten leikattu syöpäpattasta ja se oli levoton ja se oli ikä alkoi painaa sitä. Iltalainen loppuaan, hyvät ravintolot kuvattu, koiran kanssa käyty lenkki siinä. Siinä on nyt lyhyin lenkki, mikä meillä oli ollut, että ei se monta kymmentä metriä enää mennyt. Että viihti kyllä siinä biisin ääressä. Siinä oli mukava istuskella sen kanssa ja pitää tulta. Siinä sitten pikkuhiljaa tuli semmoinen katku sinne. Alkoi haisemaan vähän savua enemmän ja enemmän. Ja siinä itselläkin alkoi vähän sydän tykyttämään, että ei nyt tämä ei ole hyvä juttu. Mulla ei ollut minkäänlaista palovaroitinta vielä siellä eikä hakevaroitinta, joten päätin, että tässä bussissa ei voi olla yötä. Ja aloin siirtää kamppeet autoon. Auto oli siinä 100 metrin, 200 metrin päässä. Tulin takaisin, niin Blue oli siinä aika heikossa hapeessa kaminaajassa sitten. En tiedä miksi, en sitä sinänsä tajuun, että olisihan sekin pitänyt sieltä pihalle viedä siitä linja-autosta. Lähetti melkoisesti ja ei ollut enää koordinaatiota eikä ollut enää kartalla se koira siinä. Ja kyllähän se aika nopeasti tuli siinä se päätös, että tämä oli tässä. Se piti päästä päivältä. Se toimitus, kun oli saatu sitten päätökseen siitä, lähdin viemään sitten koiraa ulos. Hautaan sitä sinne hankeen vähäksi aikaa ja sitten haan sen seuraavana päivänä, kun olen vähän järjessäni ja tiedä mitä tehdä sille. Se homma kun saan sitten tehtyä, niin huomasin, että musta savu nousee bussin sivuovesta. Hyvää syntymäpäivää. Hello, Claudia. Hi, how are you? Fine, how are you? Good, good. Happy to meet you now, and I understood you have new news about the results. You have been analyzing the events you found in both in Arase and Kannuslehto. Writing a paper. Yes, exactly. So the paper is already 85% written. So I'm just working on the discussion part and trying to settle everything up. Excellent. Hopefully I will be submitting in the next few weeks. Martinez uskoo, että pystymme lähitulevaisuudessa ennustamaan, miten luonnossa esiintyvät pienen taajuuden radioaallot ja auringon hiukkaset liikkuvat lähiavaruudesta ilmakehään. Tämä on tärkeää sen vuoksi, että voimme suojata satelliitteja, kansainvälistä avaruusasemaa ja tulevia avaruuslentoja haitallisilta aurinkomyrskyiltä. So the idea is to be able to do what we call space weather, is to be able to predict how the particles, the waves, and everything around the Earth is going to react when you have a solar storm, a geomagnetic storm, etc. Meillä on oikeasti pieni pelko siitä, että mitä oikeasti tapahtuu, jos näitä hirmumyrskyjä
tuolta auringosta suuntautuu maata kohti. Ja se tosiaan, että meillä ei oikein hyvää käsitystä ole siitä, mitä kaikkea voisi sattua. Se on niin kuin tavallaan kauhistuttava ajatus, että jos multa kysytään, että mitä tämmöinen Carringtonin myrsky aiheuttaa meidän maapallolle, niin mä en tiedä, koska sitä ei ole tutkittu. Eli nyt tätä täytyisi tutkia ja täytyisi juuri kehittää näitä mallimenetelmiä. Luonnontieteet, jotka tutkivat ympäristön lainalaisuuksia, niin se on osa sitä inhimillistä uteliaisuutta, joka oikeasti vie meitä eteenpäin ja mahdollistaa tämän ihmiskunnan olemassaolon sitten pitkällä tähtäimellä. Ennen kaikkea mä sanoisin näin, että meidän avaruusmatkamme avaruusalusplaneetta Maalla. Että tekemällä tätä työtä me teemme tämän matkan mahdolliseksi myös tulevaisuudessa. Revontulet ovat siis yhä osittain mysteeri. Siksi tiedeyhteisö jatkaa niiden tutkimista. Mysteerin ratkaisemiseksi meidän on ymmärrettävä entistä paremmin, miten lähin tähtemme aurinko käyttäytyy. Meidän on siis ymmärrettävä, miten aurinko vaikuttaa paitsi revontulien syntyyn, myös meidän kaikkien elämään maapallolla.